Jarkko Liuha Vehkalainen veikoista, sarjassa H35, Jani Lakanen maalissa ja aika tasan tunti 1:00:00 ja maaliin perässä myöskin hetken kuluttua Jarkko Liuha ja saamme hänelle tänään päivänä kakkosajan. Samalla kun seurataan, missä kulkee. Ja näin! Mikko Siren on tulossa! Ja Mikko Siren on tulossa todennäköisesti Suomen mestarina maaliin. Anganiemen ankkurimies on tulossa kohti maalia. Ja menossa kärkeen. Hänen perässään Lynxin Antti Parjanne. Parjanne tulossa kakkoseksi. Tampereen pidynny Mähänen H40 tulossa hetken kuluttaa kolmanneksi. Mutta otetaan tähän maaliin Mikko Siren. Anganiemen ankkuri kärkeen sarjassa H21. Sirenin aika 1:15:39 ja Sireni toi kakkoseksi myöskin perässään Lynxin Antti Parjanteen aika 1:18:44.